on, niin mun on tehtävä vaikka tyyrän päätös ja mennä täällä kaupungissa maihin. Ja sitten tää kisa on tässä. Kuuntele. Yksin pienessä purjeveneessä, ilman mitään mukavuuksia, maapallon ympäri, pysähtymättä. Ilman nykyteknologiaa, ilman säännöllistä yhteydenpitoa rakkaisiin. Tapio Lehtisen unelma. Akateemisesti koulutettu mies, diplomi-insinööri, kolmen lapsen isä, tiettävästi täysijärkinen. Tämä kilpailu oli kuin mulle tehty tähän elämäntilanteeseen. Mä olisin katunut koko loppuikäni, jos mä en olisi tähän lähtenyt. Luvun lopussa maailma tarvitsee sankareita. Eletään hippiliikkeen, Vietnamin sodan, kylmän sodan, kuulentojen ja poliittisten salamurhien aikaa. Iso-Britannian maailmanvallasta ei ole kuin rippeet jäljellä. Vanha merenkulkuvaltio haluaa näyttää, että menneestä loistosta on säilynyt edes jotakin. Maaliskuussa 1968 englantilainen sanomalehti Sunday Times julkistaa Golden Globe Race yksin purjehduskilpailun. Ei osallistumismaksua, ei juurikaan sääntöjä tai rajoituksia. Nopeimmalle reitin purjehtijalle on luvassa 5000 punnan, eli nykyrahassa yli 100 000 euron pääpalkinto. I think in everyone there is an urge to do something special with your life. We need adventure in our lives, and it brings out the best in the human spirit. 9 purjehtijaa lähtee kisaan, kukin oman aikataulunsa puitteissa. Kilpailijoiden kokemus vaihtelee sunnuntai-purjehtijoista kokeneisiin merenkävijöihin. Kilpailusta muodostuu eeppinen tarina. Triumfia, tragediaa, petosta, jopa kuolemaa. Lopulta vain yksi kilpailija purjehtii maaliin. Englantilainen merikapteeni Robin Knox Johnston, joka myöhemmin aateloidaan. Muut kilpailijat keskeyttävät. Osa hyvin dramaattisissa olosuhteissa. Mun ensimmäiset purjehdusmuistot on Karjalohjan Puujärveltä Faija-vainaan kanssa. Itse asiassa vuonna 1965, sama vuosi, jolloin tämä mun isäveneeni on rakennettu, niin siellä opeteltiin optimistijollalla yhdessä purjehtiin. Sillä tiellä ollaan. Heti siitä pienestä optarista lähtien niin syntyy se vapauden illuusio ja se fiilis siitä, että tämä on värkki, jolla siirrytään paikasta A siihen paikkaan B, minne mä itse haluan mennä, ja mä pystyn sitä ohjaamaan, niin se on makeeta. 23-vuotiaana Tapio Lehtinen oli jo Scott Bank of Finland -veneen vahtipäällikkönä Whitbread Round the World-kisassa ja kiersi maapallon ensimmäisen kerran. Samassa miehistössä purjetrimmarina kilpaili Harri Hjallis Harkimo, kenties Suomen tunnetuin yksinpurjehtija. Siinä ei ollut kauheasti se menestyminen, vaan se, että lähdetään 10-11 miehen kanssa purjehtiin 51-jalkaisen veneellä. Maailman ympäri oli se juttu, ja sitä ei kukaan suomalainen ollut aikaisemmin tehnyt. Se oli enemmän niin kuin seikkaa. Golden Globe Race on alkuperäisen Sunday Timesin järjestämän kilpailun 50-vuotisjuhlapainos. Don McIntyren idea purjehtia alkuperäinen reitti yksin vanhalla tekniikalla jalostuu uudeksi kilpailuksi. McIntyre, ammattiseikkailija ja kokenut purjehtija, jättäytyy rannalle toimien kilpailun järjestäjänä. One of the main objectives of this race was to make it achievable and bring it back to common sense goals. You know, this event has the ability to do two things. First of all, it
potentially will reignite and inspire people to go and do any sort of adventure. Because it's very human and it's easy to understand. Simple boats, ordinary sailors. The great thing about this race, it doesn't cost you a lot of money to buy the boat. It doesn't cost you a lot of money to prepare to do this race. I think we're bringing sailing back to the ordinary people. It's one man, one boat. There's no big support crews there monitoring you 24 hours a day. And it's honest and it's very pure. Tämä on mun paras, joko paras tai huonoin kaveri tämän retken aikana. Jos tämä ei toimi, niin sit mä oon pulassa. There will be things happen that no one can predict at the moment. I don't know how many will finish. It's a life-changing event for them. They're going to come back different people, and the good news is the world's watching. Vuonna 1968 säännöt olivat erittäin lyhyet. The rules of the Sunday Times Golden Globe race were in one column, 2 inches long. Vuonna 2018 sääntökirjassa on yli 60 sivua. Säännöt voi kuitenkin tiivistää yhteen lauseeseen. If it wasn't there 50 years ago, you can't have it either. Käytännössä tarkoittaa sitä, että purjehtimisessa kaikki satelliitti- ja digitaalitekniikkaan liittyvät asiat on kiellettyjä. Pääasialliset navigointikeinot ovat paperikartat, sekstantti ja merkintälasku. Kommunikaatio hoidetaan pääsääntöisesti radioiden välityksellä. Tämä on kyllä juuri sellaista purjehtimista, mistä mä oon aina tykännyt. Mä oon sitä mieltä, että mitä vähemmän elektroniikkaa ja muuta tekniikkaa veneessä on, niin sen puhtaampaa purjehdusta se on. Kilpailun alkuperäinen lähtöpaikka, Englannin Falmouth, on vaihtunut Le Sable d'Olonnen kaupunkiin läntisessä Ranskassa. Siirtymäpurjehdus Englannista Ranskaan toimii tavallaan kenraaliharjoituksena. Sen avulla kerätään myös rahaa hyväntekeväisyyteen. Tällä kertaa kilpailuun osallistuu 18 purjehtijaa 13 maasta. Nuorin on 28-vuotias englantilainen Susie Goodall. Vanhin matkaan lähtijä on 72-vuotias ranskalainen purjehtijalegenda Jean-Luc Vandenede, jolla on takanaan jo 5 yksin tehtyä maailman ympäri purjehdusta. There's some very tough characters out there. There are amateur sailors who just want to do it because of it's on their bucket list. They've always wanted to sail around the world. There are the majority of professional sailors. They know what they're going in to do. And then there are these few really keen adventurers who go to extremes, like Kevin Fairbrother, who's climbed Mount Everest 3 times and succeeded each time. Like to do big things and go through deep valleys to reach high mountains. It was a dream. Of course, there are lots of unknowns, and I really don't know. I think that's what makes it so attractive, not knowing what I'm getting into. I'm happy, irrespective of whatever the outcome is. Oceans are meant to be sailed upon. You know, it's great to celebrate, history, a race that's shaped the sailing world into what it is, and it's, fantastic to be a part of it. For me, today, it is to just realize a dream that I had when I was 23, you know? Just to come back younger. We've got 18 competitors and probably 20 reasons for doing the race. The winning is not important to me. Really, I want to be part of it, participated, maybe completed as well. All these sailors have done a substantial amount of single-handed sailing before, so they have some insight into what they're getting themselves into. But we have a good, very good rule in medicine and in all parts of life, and that's the rule of 6 P's, which is proper preparation prevents pathetically poor performance. And as we approach the start line, perhaps the die is already cast in that those who have done their preparation may succeed. If they haven't done good preparation, they will fail. Kilpailun säännöt sallivat 23 venetyyppiä. Kaikkien veneiden tulee olla sarjavalmisteisia pituudeltaan 32 ja 36 jalan välissä ja perusrakenteeltaan suunniteltuja ennen vuotta 1988. Lehtisen valinta on 36-jalkainen Gaia. Mä ostin tämän veneen toukokuussa vuosi sitten Roomasta ja tämä oli designina semmoinen 60-luvun puolessa välissä hyvin menestynyt avomerikilppavene, joka on amerikkalaisen oli Stevensin piirtämä, joka oli viime vuosisadan menestyneen suunnittelija. Ruokaa ja juomaa on lastattu mukaan 1,5 tonnia.
Tämän johdosta Asteria ui syvemmällä kuin muut veneet. It was about 2 feet below its waterline. And we're thinking, God, you know, he's going to need a snorkel to sail this boat. Mutta syvällä uiminen ja ylivahvaksi rakennettu riki ovat myös Lehtisen turvallisuusperiaatteita. Asteria rakennettiin niin vahvaksi, että se on kuin panssarivaunu tai juna. Se kestää törmäyksen valaaseen tai konttiin, joita ajelettiin valtamerillä. Mä en arvosta sellaisia ihmisiä, jotka on se sitten purjehdusta tai mitä hyvänsä muuta asiaa, niin jotka tekee asioita niin kuin venäläisen ruletin periaatteella. Et mun mielestä on niin kuin noloa ottaa semmoisia riskejä, joissa sitten käy huonosti. Mutta että mieluummin mä kohtaan pieni pää niin kuin merellä kuin jossain hoitokodissa. Että yes. Laskee ihan. Työnnetään tätä levyä vähän pidemmälle. Lehtisen perheessä purjehdus opittiin pienestä pitäen. Tapion kaksi vanhinta lasta ovat purjehtineet kansainvälisellä huipputasolla. Tytär Silja on kolminkertainen maailmanmestari ja olympialaisten pronssivitalisti. Isä on laittanut purjehtimaan kyllä lapsena, että en mä varmaan edes ymmärtänyt ottaa esimerkkiä siinä vaiheessa vielä. Se on niin kuin kulkenut meillä nyt suvussa aika lailla. Kukaan ei ole voinut siltä välttyä ja olen siitä onnellinen. Sehän on tosi hieno juttu. Mun mielestä on jotenkin hieno elämäntapa. Poika Lauri on ollut olympiapurjehduksessa siellä 7. Mun rooli varmaan tässä projektissa on ollut tämmönen yleistsuppari tässä. Jeesannu Venäjän rakentamisessa ja milloin missäkin. Se tuntuu olevan sellainen nähtävyys, tämä Tapion vene ja koko se porukka, kun meitä oli siellä. Välillä 8 henkeä oli ehkä vähän yhtä aikaa. Kaikki tekemässä jotain omaa juttua. Nyt on 12 tuntia lähtöä ja tässä on tehty useampi viikko kiihtyvällä tahdilla töitä. Ja aika makea fiilis. Ajatellaan, että tähän aikaan huomenna mä oon jo tuolla menossa. Tietysti tässä on vähän samanlainen olo kuin opiskeluaikana tenttien lukiessa. Että tenttipäivää edellisenä iltana oli aina semmoinen fiilis, että kun olisi viikkoa aikaa vielä, niin they've worked 24 hours round the clock to get her ready, but the cost of doing that has been that he's had no chance to test it. Musta on 60-vuotiaaksi mennessä tullut sen verran sentimentaalinen ölmö, täytyy vetää henkeä sanoakseni, miltä tuntuu, mutta siis mä en voisi olla kiitollisempi ja onnellisempi siitä avusta ja tuosta, mitä mä tässä olen saanut. Tietenkin siinä toivossa, että sun tulisi tätä rakasta suurta perhettäsi ikävä. Mä olin kaikkia perheenjäseniä pyytänyt, että lähettäkää mulle sellaisia kuvia itsestänne, minkä haluatte Tapiolle mukaan matkaan. Ja niitä tuli näin yourself. Yeah, I will. I hope there are more than 5 finishing. I think there will be. But that would be the worst scenario, I think. Maybe 5, only 5 finishing, which is 4 more than the first race.
Tämän kilpailun voittaja tulee olemaan toinen ihminen maailmassa, joka on purjehtinut yksin maapallon ympäri, pysähtymättä, perinteistä tekniikkaa käyttäen ja ilman ulkopuolista apua. Vertailun vuoksi Mount Everestin huipun on saavuttanut yli 5000 ihmistä. Avaruudessakin on käynyt yli 500 henkilöä. Lähtölaukaus kajahtaa heinäkuun ensimmäisenä päivänä 2018 tasan kello 12.00. Kevyessä tuulessa veneet häipyvät hiljalleen horisontin taakse. Edessä on 30 000 meripedin kulmaa aavaa merta. Jos elämä olisi mennyt toisella tavalla, mä olisin varmaan tehnyt tän jo aiemmin. Et mä olin nuoruudessa haaveillut ja suunnitellut ja ajatellut, että kyllä mä joskus ryykäsen sen retken itekseni, mutta sit mä jäin ensinnäkin varsin nuorena leskeksi ja kaikki tämmöiset valtameripurjehdushaaveet muuttuu aika lailla mahdottomiksi. Ja kai se siellä jotenkin takaraivossa on ollut tallessa se ajatus ja haave, mutta enemmänkin niin kuin latentisti. Mutta siinä mielessä tämä oli mulle niin kuin tämmöinen hillomunkki, että tämä sattui tulee just nyt. Että aluksi Lehtinen ei kertonut perheelleen suunnitelmasta mitään. Totesin, että tämä on semmoinen asia, että tämä täytyy niin kuin peilin ääressä käydä nämä neuvottelut. Ja onko mä oikeasti niin kuin tosissani halukas lähtemään siihen ja kyllä mä aika pitkät neuvottelut Sibelin ääressä kävin. Ja olen jo ilmoittautunut sinne ja lähden ensi kuussa hakemaan venettä Italiasta. Ja sitten kun mä näin sen isoveljeni silmät innosta loistaen, mä katsoin sitä kaveria ja totesin, että sä oot niin innoissas, mä en ole nähnyt sua noin iloisena ja onnellisena moneen vuoteen, että sun täytyy tehdä se. Se on ollut tosi hienoa nähdä, mitä hän on herännyt jotenkin henki uudestaan, että hänestä on huokunut semmoinen jotenkin pikkupojan innostus. Ja sen myötä, vaikka joskus ehkä itseä vähän jännittänyt tai huolestuttanut tai mitä tahansa, niin sitten kun näkee, miten paljon se hänelle tuo ilo, niin sitten se on, sitä on ilolla auttamassa ja tukemassa. Golden Globe Race on maailman pisin yhtämittainen urheilukilpailu. Jos et tule toimeen yksinäisyyden ja oman itsesi kanssa, tämä haaste ei ole sinua varten. Your greatest friend in the race is going to be your mindset. Your greatest enemy in the race is going to be your mindset as well. To be able to keep going day after day, when there's no one there to stimulate you, to encourage you, you have to encourage yourself. I think it is necessary to be a little bit fatalist. If you are not optimist, if you don't like adventure, don't do that. If we wrap ourselves in cotton wool and never put ourselves in danger, we are missing out on life. Mä oon vähän liian vanha näihin mindfulnesseihin ja muihin sellaisiin, että en mä lähtisi sinne, jos se kauheasti huolettaisi, mutta en mä myöskään tiedä, että miten se sujuu, että aika näyttää. Kisa on vasta 6 päivää vanha, kun ensimmäinen kilpailija keskeyttää.
Ertan Beskardes, turkkilaisenglantilainen räätäli, ikävöi perhettään liikaa. Parin viikon merelläolon jälkeen kolminkertainen Everestin valloittaja Kevin Fairbrother, entinen laskuvarjojääkäri ja palomies, saa tarpeekseen ja laittaa veneensä myyntiin. Australialainen ei opi nukkumaan liikkuvassa veneessä. Lakoninen toteamus kuuluu: yksin purjehdus ei ole minua varten. Myös Tapio Lehtisen alkumatka sujuu epäonnisesti. Hänellä on alusta pitäen teknisiä ongelmia. Joka aamu ensimmäiseksi katoin trackerilta, että missä Tapio menee. Ja sitten kun mä huomasin sen ekan pitkän vendan, että sen vaan niin kuin jatkoi ja jatkoi sinne länteen, kun kaikki muut alkoi kurvata jo niin kuin etelään päin. Ja mä aloin mielessäni miettiä, että mitä ihmettä, että onko se nukahtanut. Tuuliperäsin, kone, lämmitin ja veneen sähköjärjestelmä oikuttelevat kukin vuorolla ja pitävät miehen kiireisenä lähtöpäivästä alkaen. Mulla oli käytännössä joka päivä työkalut levällään ja aina joku korjausprojekti käynnissä. Et silloin ne kaikki 16 työkalupakkia auki ja se etsii niitä varaosia ja se yrittää selvittää dittodat, kaikkea, mistä mulla ei ollut niin kuin aavistustakaan, mitä kaikkea siellä oli rikki. Asterian sähkön tuotanto perustuu kolmeen lähteeseen. Dieselmoottori, aurinkopaneelit ja vesigeneraattori. Heti alkumatkasta kaikki energialähteet pettävät vuorotellen. Välillä ne ei toiminut ollenkaan ja välillä mä sain sieltä sitten sen 5-10% siitä tehosta, mitä piti saada. Jos ei mitään muuta, niin ruuvataan liivi irti ja tosiaan yhdistetään ja tungetaan ne jatkokset sinne hydrogeneraattorin sisälle, jos siellä on tilaa, ja sitten sikafleksiä ja sikana päälle siihen. Akkujen jännite laskee alle 9 voltin. Koko akkuryhmän tuhoutuminen alijännitteen takia on lähellä. Sitten pikkuhiljaa se valkeni mullekin, että nyt se ei pysty nauttimaan. Se ei todellakaan purjehdi, se ei todellakaan kisaa, vaan sen aika menee johonkin ihan muuhun. Ja silloin mua alkoi niin kuin ahdistaa. Sähköjärjestelmän lopullinen pettäminen merkitsisi niin sanottua dark ship -vaihtoehtoa. Kommunikaatio ja säätietojen vastaanottaminen loppuisi. Se, mikä mua eniten harmitti, oli se, että mulla oli mennyt jo niin kuin muutama viikko siihen, että mä olin koko ajan sählännyt näiden rakentamishommien kanssa sen sijaan, että mä olisin keskittynyt purjehtimaan sitä venettä niin nopeasti kuin mahdollista. Mulla meni veneitä ohi kummaltakin puolelta, niin se kyllä niin kuin söi miestä, että mä tajusin, että saamari, että tämä kisa menee ihan päin hemmettiä. Semmoinen on. You know, one comes to accept that there is never going to be a perfect race. Every race for everybody in it is going to have its challenges, is going to have its difficulties. And then it comes down to how do you deal with it. Tapio Lehtinen valmistautui omaan haasteeseensa kunnianhimoisesti ja huolellisesti. Mutta hänen valmistautumisensa oli alusta pitäen kilpajuoksua aikaa vastaan. Mä ilmoittauduin 14 kuukautta ennen starttia kisaan ja olin sitten viimeinen, joka ilmoittautui tähän kisaan. Ja sitten kuitenkin mä päädyin tekemään tähän isomman remontin kuin kukaan muu kilpailija. Näitä veneitä oli yksi ainoa myynnissä maailmassa ja mä ostin sen tietäen, että se on huonossa kunnossa ja on sen vähän niin kuin sairasta viedään hoitoon ne matkalla Roomasta Kokkolaan. I first met him while he was sailing Asteria back from the Med, and he showed me the boat, and it was a wreck. The deck was soft, you could walk on it, and you could feel the water had got into the balsa, the core, and the deck gear was trashed, really. Se oli tiedossa etukäteen, että se on iso projekti, mutta se on eskaloitunut massiiviseksi projektiksi. Niin kuin usein tapahtuu, että työmäärä onkin suurempi kuin mitä kukaan osasi
osasi odottaa. Ja syksyllä kun puhuttiin, niin oli tarkoitus, että vene olisi talvella valmiina. Mutta käytännössähän se, en tiedä onko se vieläkään valmiina. Mutta. Ajan puutteen takia myös harjoittelu ja veneeseen totuttelu jäi suunniteltua lyhyemmäksi. He got the boat into the water a week before he had to be in Falmouth, and he's had no chance to test it. So the inevitable is that there are problems with the engine, there are problems with all sorts of things. Okay, it's another day in the office. Yeah, so much. Sponsorien hankinta oli myös haasteellista. Yritysten päätöksentekoprosessi on tämän tapaisissa asioissa nykyään hitaampaa kuin aiemmin. Ensimmäisen kilpailun tapahtumat ja yksinpurjehdukseen liittyvät riskit saattoivat myös vaikuttaa yritysten päätöksentekoon. Pieniä, mutta tärkeitä sponsoreita on kuitenkin paljon. Ensimmäinen suurempi mukaan lähtenyt tukija oli Pihlajalinna. Tämä oli varmaan kahdesta syystä. Mä sanoisin, että oli ehkä hankalaa saada sponsorointitukea tässä matkan varrella. Toinen on se, että tämä kisa itsessään hän ei ole niin kuin tässä nykyhektisessä maailmanmenossa mikään ehkä mediaseksikkäin, kun ei koko ajan Instagramit ja Facebookit ja Twitterit ja kaikki pauhaa kuvaa sieltä matkan varrelta, kun sitä kuvaa sieltä matkan varrelta ei reaaliaikaisesti tuu. Toinen on mun mielestä ehkä niin kuin Tapio itse, että Tapiolla oli ehkä vähän semmoinen fiilis, että hän nyt vaan haluaa lähteä tonne. Ja ei halunnut liikaa briljeera. Jos mä olisin lähtenyt tollaiselle matkalle, mä olisin kyllä niin kuin ylpeillyt kaikille, että kuinka kova jätkä mä oon, että mä lähden, niin siksi mä ehkä lähdenkään. Myöhemmin mukaan lähti myös Wärtsilä. Me lähdimme tähän hankkeeseen mukaan, emme niinkään tukeaksemme menestystä kilpailussa, vaan me molemmat Tapio ja Wärtsilä yhtiönä kannamme suurta huolta maailman merien tulevaisuudesta ja näemme, että hänen kanssaan yhdessä voimme puhutella ihmisiä, miten merten saastuminen on yhteinen uhka ja Tapio pystyisi sen purjehduksen aikana toimimaan sitten ympäristölähettiläänä ja raportoimaan ja kertomaan kaikesta kokemastaan. Kyllähän siinä tietysti kävi loppujen lopuksi niin, että tämä remontti maksoi huomattavasti enemmän kuin mitä oli suunniteltu ja sovittu ja kuviteltu. Ja näin ollen, niin kyllä se ylivoimaisesti isosponsori on meidän perhe, että kyllä tämä privaattirahalla pääasiassa on rahoitettu. Yksinpurjehdus on vähän niin kuin kymmenottelu. Huolellisuus ja tarkkaavaisuus laji ja kärsivällisyys laji. Tämä vaatii pitkää pinnaa monellakin tavalla. Yksinpurjehdus on kuitenkin nimestään huolimatta joukkueen laji. Mulla oli koko ajan paljon tukijoita ja auttajia. Ja uskomattominta on, että niitä tuli matkan varrella lisää. Mua auttoi iso joukko ihmisiä, joita mä en ollut koskaan edes tavannut. Ensimmäisenä pitää mainita suomalaiset radioamatöörit. No niin, terve, terve. Ei tule vielä hirveän hyvin, mutta varmaan se siitä paranee. Mulla on joka päivä pidetty Tapion kanssa yhteyttä. Silloin kun radiokeli on ollut pahimmillaan ehkä puoli minuuttia, joskus kaksi tuntia. Kerran Atlantilla puhuttiin 3,5 tuntia. Oho, kaksi Pertta Urho, oho, kaksi Pertta Urho. Tässä Urho Pertta Zeta kuuntelee. Meidän skedien, eli näitä radioyhteyksien agenda on eräällä tavalla hyvin vakio. Kun hän tulee taajuudelle, me kysymme nää, että miten nyt on tapahtunut, onko mitään niin kuin isoa hätää. Me annamme hänen tavallaan kertoa viimeisen päivän tapahtumat, koska siellä me kuullaan sitten, että onkohan mitään ongelmia sun muuta. Sen jälkeen me annetaan tuuliennuste, aikamerkki. Ja
koska Tapion pitää suunnistaa sextantilla. Sextantti edellyttää semmoista muutaman sekunnin tarkkaa aikaa. Sen takia me annamme hänelle tämän aikamerkin. Hän sanoi jossakin vaiheessa, että jos aikamerkki on 2 sekuntia pielessä, se vaikuttaa noin 10 mailia hänen purjehdukseensa. Että se on hänelle hyvin tärkeä. Sen jälkeen kerrotaan kilpailun tilanteesta. Eli me saamme antaa tuuliennusteen, missä on myrskyä, matalapainetta, korkeapainetta, mutta me emme saa kertoa, Tapio purjehdit tuohon suuntaan. Sen päätöksen hän pitää itse tehdä. Ja sitten yleensä alkaa se vapaa keskustelu. Ja se voi kestää radiokeleistä riippuen siis muutamasta minuutista pariin tuntiin. Ja siinä käydään kaikki maailman asiat lävitse. Viime viikolla käytiin hyvin pitkä keskustelu ranskalaisten autojen peltien kestämisestä Suomessa. Olisi kiva, jos tässä veneessä olisi puistilata vaikka Hesarikin. Enemmän vähemmän säännöllisesti juteltiin, niin se oli mulle tärkeä tämmönen sosiaalinen henki, reikä ja kontaktinpito. Ja tietysti vähensi, teki sen niin kuin yksinäisyyden vähemmän dramaattiseksi. Turun purjeseudun porukalta terveiset ja keppiä matkalle. Täällä purjehtia jäännittävät sun menestystä siellä. Haluatko kuulla? Kiitoksia. Oho, 2 vettä urhutessa urhutessa. Tässä Urho Bertta Zeta. Tässä Urho Bertta Zeta. Kuuntelen. Tässä Urho Bertta Zeta. Pitää avata kohta luukku tuolta kannalta. Joskus me ei saatu minkäänlaista yhteyttä aikaan. Ja sitten oli semmoinen hauska välimuototilanne, jolloin mä kuulin heidät, mutta jostain syystä niin vihellysääni menee radiotaajuuksilla paremmin läpi kuin puheen taajuus. Ja jos se ei kuulu mua, niin he kutsuu mua ja sanoo, että Tapio, jos sä kuulet meidät, niin vihellä. Jos toi oli Tapio, niin nyt tuli hyvä vihellys. Säveltää ei kyllä ihan tunnista. Jos vastaus on kyllä, niin vihellä titityy. Ja jos vastaus on ei, niin vihellä kukkuu. Kuulitko meitä? Anna titityy, jos kuulit meidät. Joo, okei. Eli kuulit kyllä meidät, mutta me ei tosiaan kuultu sinua. Näin mulle sitten tällä menetelmällä saatiin monimutkaisia asioita selvitettyä. Ja sitten tuli vaan taukoja välillä, kun rupesi naurattaa niin paljon, että mä olisin aina vihelletty minkään linnun ääntä takaisin sieltä. Kuinka se talititti sanoo? Mitenkä talititti sanoo? Selvä. No niin, tää on nyt varmaan. Tosi isoja ongelmia näiden aurinkopaneeleiden ja hyötygeneraattorin kanssa. Akkujen jännite on tosi alhaalla. Pakko vetää sähkökuutosia. Tää on hiton masentava. Tässä joutuu antamaan niin paljon tasotusta muille. Mä olin jossain vaiheessa semmoisessa tilanteessa, että kone ei toiminut ja aurinkopaneelit ei toiminut. Eikä se vesigeneraattori toiminut. Atlantilla hän oli joutunut 2 viikon tyveneen. Akussa oli 7%. Latausjännitettä. Viimeinen niitti on vesigeneraattorin, eli viimeisen toimivan virtalähteen hajoaminen. Mukaan pakattua varaosaa ei löydy mistään, ja näin ollen kisan jatkaminen tuntuu toivottomalta. Mä olin kaivannut veneen moneen kertaan kellosta perään kaikki mahdolliset lokerot. Ja se oli tuskan ja pitkä pähkäily. Että mitä helvettiä mä teen.
mä en saa näitä sähköjä jollain kepulikonsteilla kuntoon, niin mun on tehtävä katkeran päätös ja mentävä kaupungissa maailmaan. Ja sit tää kisa on tässä. Kuuntele. Kyllä mä mietin, että mä menisin kaupunkiin ja laittaisin veneen siellä kuntoon. Se olisi tarkoittanut, että mä olisin voinut jatkaa purjehdusta, mutta mä olisin ollut ulkona kilpailusta. Kunnes sitten lopulta mä vielä kerran vessan takaa starttia, kun vierestä ja hemmetin suurin piirtein hankalin mahdollinen paikka, niin siellä oli tämä liitin. Ja se oli kyllä voitti kaikki lapsuuden pääsiäismunaetsimisriemut, kun se liitin löytyi sieltä ja mä sain sen vesigeneraattorin toimimaan. Mä oon puhunut kisatoimiston kanssa, mä aion jatkaa. Me emme vain kaupungissa. Hän oli niin kuin voimaa täynnä. Akkuun oli tullut 1% lisää. Ja hän sanoi, tästä jatketaan loppuun saakka. Minä en keskeytä. Keskeinen osa merimiestaitoa on tulla omin avuin maaliin. Ja keskeyttäminen ilman pakottavaa syytä olisi mun mielestä ollut loukkaus muita kilpailijoita kohtaan. Se oli mulle äärimmäisen vastenmielinen ajatus, että mä halusin oikeastaan niin kuin lopputuloksesta, sijoituksesta huolimatta, niin purjehtia sen kilpailun non-stoppia sääntöjen mukaan ja siten, että mä pysyn siinä varsinaisessa kilpailussa mukana. Yksin purjehtijan tyypillinen päivä koostuu arkirutiineista, mutta tyypillistä päivää ei silti ole. Päivät on hyvin erilaisia, täysin riippuen siitä, että minkälainen se keli on. Että niin kuin ylipäätään purjehdus, niin purjehdus muuttuu ihan eri lajiksi kovassa tuulessa. Kevyessä tuulessa ratapurjehduskin on enemmän semmoista golfin tai jousiammunnan tapaista tarkkuuskeskittymispuuhaa ja sitten taas kun kunnolla tuulee, niin sitten se menee enemmän sinne niin kuin vapaa-ottelu mäiskimiseen ja sitten se on oikeasti niin kuin fyysisesti rankkaa. Ja päivä. Olisi lauantai ja parana jo päivä, mutta ei oikein parana jo keli. Hyvää huomenta, tässä kokki nollanen. Tehdään super aamupuuro. Riisi ja herne, proteiini, rupeaa kasvaa lihakset, mutsikkajauhetta, tää on herkkua. Kahvi pannaan tänne samoin. Tuossa on mun aamukahvit. Ujanaa, niin kuin Silja sanoi pakkusena. Merivettä, 0,5 desiä. Ja sitten kun lyödään tulille.
Kyllähän tämä kisa, missä Tapio on mukana, niin se on ihan erikoislaatuinen tapahtuma puneidenkin kannalta. Ainoastaan niitä matemaatioita vuonna 68 oli olemassa, niin sai käyttää myös tässä kilpailussa. Niin nämä on näitä kudotusta polyesterikankaista tehty nämä puneet. Kaikki muut paitsi sitten pallopuneet on tehty nailonkankaista. Ja ne on tosiaan ihan samoja materiaaleja, mitä oli olemassa silloin vuonna 68, vaikka kyllä ne vähän on kehittynyt. Nämä polyesteri on se sama pohja siinä. Tapiolla ei ole mitään ompelukonetta siellä veneessä, niin että kaikki ompeluhommat täytyy tehdä ihan käsiompelua. Siihen niin hän on tämmöinen piikki ja sitten tämmöinen puhentekijän hanska tietenkin siellä veneessä, jolla pystyy työntämään neulan paksuuspuhentekankasta läpi. Ja kyllä sillä tavalla pystyy tekemään oikein isoakin komiuksia, mutta se on tietysti hidasta ja vähän hankalaa. Että... Ottakaa mukava asento. Katso muissa. Jääkaapilta saa käydä hakemassa kiveet. Mutta seuraa tätä jännitysnäytelmää. Pistäkö me tai milloin on pistänyt neulalla suoraan? Joka voi jää toiselle puolelle kangasta ryppyä. Kumpassa, jos mä näen mihin me ollaan menossa ja barograafi näyttää, että ilmanpaine on nousemassa. Sitten pannaan vielä dörtsi poseen. Ja tuolla vaijien ja siljen hyvän yön ja hyvän huomenna toivotukset kannen alapintaa kirjoitettu näin. Ja tuosta kauppa kiinni, niin sitten voi sanoa hyvää yötä. Sano mummu, kun silmä puhkesi. Niin kauan kun on tarpeeksi kaukana rannasta, niin voi nukkua rauhassa, mutta niissä kovimmissa myrskyissäkin, niin pari kovinta myrskyä mä taisin nukkua läpi. Mutta sitten kun rupeaa tulla ranta vastaan, niin sitten on pakko pysyä hereillä. Ja mulla pisin pätkä, kun mä olin hereillä, niin mulla taisi olla yli 2 vuorokautta putkeen valvoin siinä, niin että hyssätty on koko yön. Mutta mä oon aina sanonut, että mä en missään nuku niin hyvin kuin veneessä. Ja kääntäen tarkoittaa sitä, että mä en nuku maissa yhtä hyvin kuin veneessä. Pois aurinkoinen iltapäivä nyt on. Parana jo aika ennen kuin kovaksi kryssiksi. Tuossa tuli se kertoisi 35-40 soumaa lupasi parhaan päin näköä. Nähkää, kuinka palmun siemen pitkin pitkää meren selkää pähkinessään sammua. Katsokaa ja ihmetelkää, kenen ei myrskyn käydä pelkää. Mulla on suunta kohta täsmään niin ennen tällä kerkeä. Vettä menee yli tosi reippaasti. Ei tässä mitään oikeita, kun saadaan pitäisi olla. Mä oon ihan ok, mutta toi nalli on vähän totin. Kilpailu on päässyt hyvään vauhtiin, mutta keskeytykset seuraavat toisiaan. Suurin osa kilpailijoista lopettaa matkanteon vasta, kun vene on siinä kunnossa, että sillä ei voi enää purjehtia. Turvallisuutta on se, että Asterian hytti on tahallaan ahtaaksi suunniteltu. Mä saan koko ajan tukea laipioista ja remmeistä ja kahvoista. Kaikki sähkölaitteet on pyritty sijoittamaan niin, että ne ei kastuisi vaikka vene menisi ympäri. Silloin vettä tulisi väkisin sisään.
challenge on this event is the safety and security. We've done our own risk assessment and then risk mitigation process to make it as safe as we can. But at the end of the day, 2 o'clock in the morning, Southern Ocean, 15 metre waves, 70, 80 knots of wind. Even with the satellite tracking we have and those things, they are completely on their own. They cannot rely on anyone. Kovassa myrskyssä kaatumiset ja niistä aiheutuneet rikkivauriot ovat yleisin keskeytysten syy. Myrskyssä purjehtimiseen on monta taktiikkaa. Toiset käyttävät ajoankkuria, toiset eivät. Purjeet reivataan minimiin. Lehtinen ajaa venettään poliinohjausta käyttäen. Meillä voi antaa tuuliperäisemmälle vähän virka-apua, tai sitten jos tuuliperäisellä aukeaa kokonaan. Tärkeintä on pyrkiä estämään murtuvan aallon osuminen veneen kylkeen. Siitä seuraa lähes vääjäämättä kaatuminen. No aina kun merelle lähdetään, niin siellä on hyvä olla plan B ja ehkä plan C ja ehkä vielä se plan Dkin. Elikkä mä ensimmäisenä nostaisin sieltä, että välineet ei kestä. Veneestä tulee masto alas tai jotain muuta rakenteellista vaurioita tulee veneeseen. Ja se ehkä kaikkein tärkein on se, että pidä itse aina siellä veneessä, olimatta mikä tilanne on. Intialaisen meriupseerin Abilash Tomin vene kaatuu myrskyssä syyskuun lopussa. And to a huge multinational rescue mission which is underway to reach a seriously injured sailor taking part in the Golden Globe Round the World Yacht Race. Tomi joutuu makaamaan liikuntakyvyttömänä meripunkassaan 4 päivää ennen kuin hänet pelastetaan intialaiseen sotalaivaan. Tomin hätätekstiviestit olivat kaikessa lyhyydessään dramaattisia. Joulukuun 5. päivänä Susie Goodall joutuu myrskyyn ja hänen veneensä menettää mastonsa. Goodall kaatuu ja lyö päänsä, kadottaen hetkeksi tajuntansa. Myös hänen tekstiviestinsä ovat koruttomia. Goodall pelastetaan rahtilaivaan parin vuorokauden kuluttua. Myrskyjen myötä huomataan, että Lehtisen ja veneen suunnittelijoiden filosofia osoittautuu toimivaksi. Loppuveleissä Asteria tässä on ainoa vene, joka ei sit kuitenkaan mennyt ympäri. Vanha rouva ei kertaakaan kallistunut yli 60 astetta. Pelastusliivejä mulla ei ollut kertaakaan päällä, mutta turvavalioita ja syndejä mä käytin paljon. Home sweet home. Mulla on tästä ensimmäinen kevytkuuninen päivä muutamaan viikkoon. Takana on Intian valtameri, joka oli tälle meidän liitillä aika monen ryppistys, että 18 startanneesta veneestä on kisassa jäljellä 8. Moni keskeytti jo Atlantilla ja Intian valtamerellä 3 veneestä kaatui masto. 2 venettä ajelehtii mastottomana tyhjänä ja 3. on 4-5 kilometrin syvyydessä. Venepohjassa kaatui masto teki sen kylkeen reivän. Tapiohan on niinku todella kokenut puventia ja ties täsmälleen, mihin on menossa. Mutta kyllä siellä aika monta tämmöistä taivaanrannalla oli, jotka haaveili niin kuin siitä, että miten hienoa on seivata yksinään maapallon ympäri, niin jotka eivät oikeasti kyllä ymmärtäneet, mitä siellä on edessä. Niin kyllä ne ensin, jotka ensimmäisenä putosi pois, jäi sinne Kanarian tasolle tai suuntaisi Etelä-Amerikkaan ja Kap-kaupunkikin, niin kyllä niistä mun mielestä siellä rannassa jo vähän näki, että ei he oikeasti tienneet, mihin ovat ryhtymässä. Meripelastusta säätelee kansainvälinen sopimus. Useiden eri maiden merivoimat ja rannikkovartioistot ovat jatkuvasti valmiina auttamaan hätään joutuneita merenkulkijoita. Huvipurjehtijoiden kohdalla pelastustoimet ovat herättäneet ajoittaista kritiikkiä, sillä kaukaisilla merialueilla niihin saattaa kulua useita miljoonia euroja.
It would be really nice if nobody had to be rescued. But people have a complete misconception about who pays. The money is already spent. It's fantastic those rescue facilities are there, but they're there for military purposes. They are practicing every day of the year to do rescue missions out to sea. It could be rescuing a fisherman. And how does he pay? You know, you're faced with a £2 million bill to get you back. How does a fisherman pay? The fact that it's all in military budget, it's there for a reason. Dickinson on tulilla ja kamojen kuivattelu käynnissä. Tämä on ollut mulla nyt viimeksi Etelä-Atlantilta lähtien työn alla. Edennyt 9. osan Marcel Proustin kadonnut aikaa etsimässä. Rupeaa olla aika fed up tähän. Se ok, mutta jos tätä nyt sit sanotaan viime vuosisadan parhaaksi romaaniksi, niin I beg to differ. Mutta kun näin pitkälle on luettu, niin on sen lusittava loppu. Kun on yksin merellä, on aikaa mietiskellä omaa elämää ja muiden elämää, menneitä ja tulevia. Totta kai sitä ikävöi rakkaita ihmisiä, mutta en mä ollut koskaan ikävystynyt tai tyytymätön. Turhautunut joskus, kun asiat ei toiminut, mutta siitä pääsee yli. Pitää olla onnellinen ja kiitollinen niistä asioista, jotka on hyvin ja on ollut hyvin. Lehtisen seuraava vastoinkäyminen on kovaa vauhtia kehittymässä hänen tietämättään pinnan alla. Mä merkkasin karttaa päivittäin Istvanin sijainnin ja sitten pidin taulukkoa vielä itselleni niin etäisyydestä. Mielestäni tein kaikki, mikä oli tehtävissä. Ja siitä huolimatta se Istvan vaan hiljalleen otti mua kiinni. Sitten ennen Tasmania tuli lopulta yksi lähes tyyni päivä niin, että oli mahdollista mennä mereen. Ja mä olin miettinyt, että olisiko mulla tarttunut potkuriin joku kalastuspyydys tai köysi, joka olisi jarruttanut mua. Ja samalla kun mä pistin maskin vedenpinnan alapuolelle ja näin sen veneen pohjan, että se oli kokonaan näiden barnakkelien peitossa, niin kyllä mä silloin täysin, että nyt on kakat niin syvällä puntissa, että tää kisa jäi niin kuin multa kisaamatta. Veneen pohjaan on kiinnittynyt hanhenkauloja, siimajalkaisia äyriäisiä. Mä en varmistanut riittävästi sitä, että mitä maaleja muut käyttää ja millä maalilla tämän veneen pohja maalataan. Ja mä vaan luotin siihen, että jos nämä isot suomalaisveistämät käyttää samaa maalia, niin kaipa se sitten on hyvä. Jos minä tai kuka hyvänsä muu olisi vähän perehtynyt asiaan paremmin, niin oltaisiin ymmärretty, että se maali, millä maalattiin, niin oli täysin väärä noihin olosuhteisiin. Well, that was an era that happened because of the rush, I think. And they used an almost non-toxic antifouling that they use in the Baltic, where it's brackish waters and there's very little weed or growth. And of course, everybody else had much more toxic
paint on than Tapio. Mutta se on ehkä sarjassamme shit happens tapahtumia tässä elämässä, virheitä sattuu. Muiden kilpailijoiden veneen pohjassa oli muutamia kymmeniä hanhenkauloja. Asterian pohjassa niitä on tuhansia. So poor old Tapio, it's had a huge effect on his performance. When normally he'd be slipping along at 2 or 3 knots in light winds, and he's been stationary because of those things. He's lost hundreds of miles. Damage is already done. Mitä hyvänsä hardshipia kestää hyvällä mielellä silloin, kun ollaan kärkikahinossa mukana ja kisa sujuu hyvin. Ja sitten kun pudotaan ja tietää, että edellä menijät laukkaa hyvää vauhtia eteenpäin, itse pyörii jossain Saamari Bläkässä, niin siinä ei kyllä mikään auta silloin se mielialan kanssa. Siinä on tämä väyrysdilemma lähellä, että sitä voi miettiä, että voiko tähän ketutukseen kuolla. Kyllä tämä jumalansa syö miestä. Mä oon muuten kuullut, että maissa on ehdoteltu jotain tasotusta tai hyvitystä. En mä mitään hyvityksiä kaipaa. Tää on ollut huonoa sekään. Most people, I think, would have given up. He didn't. He carried on. That is grit, determination. And you need that. Robin Knox Johnson has that in spades as well. When the chips are down, Robin is the person to be with, and as I'm sure is Tapio. I was looking at them on the tracker, on the weather, and thinking, oh dear, if that was me, I'd be saying enough's enough, the boat's getting slower, and I'm so close to New Zealand, maybe I've got to do the sensible thing and just pull in and say, you know, enough's enough, I've done my best. Tapio did a bit better. He just kept going. Kyllähän se Tapion voima lähtee siitä, että tämä on se merenkutsu. Hän on tänne halunnut koko elämänsä. Koko elämänsä on tätä retkeä rakentanut, ja silloin pienet ongelmat eivät ne haittaa. Tapio Lehtisen kilpailu palkintosijoista on ohi. Hänellä on nyt aikaa nauttia purjehduksesta. Mulle on kunnia-asia purjehtia kisa loppuun ja tuoda vene maaliin omin avuin. Sen mä opin jo lapsena HSK-junnuna. Kyllä mä täältä maaliin tulen. Tyyne mummukin aina sanoi, että kyllä kalenterissa päiviä riittää. Lintuihin mä en kyllä aina väsyä koskaan. Ihan leppoiset purjehduskelit. Mulla oli Sibelyselämme kerran toinen osa menossa ja hyvää vauhtia eteenpäin. Kohta mä pääsin kuuntelemaan saagaa ja ensimmäistä sinfoniaa.
itsenäisyyspäivää. Ensimmäisen kilpailun osallistujista kaikkien ei uskottu selviytyvän pitkän yksinolon haasteesta. Kaikki eivät selviytyneetkään. Out of the 9 entries, there were only 2 families that came out of it well. One was Robin Knox Johnson, who had divorced his wife in the preparation for the race. They got back together again. But the others, their lives were wrecked. The families that they left behind were wrecked. So this is a really tough challenge to be on your own. Before I left, someone said, how are you going to cope with loneliness? And I said, I have no idea. I've never been on my own properly for probably more than 4 hours. So I have no idea. I said, but if I'm back in 2 weeks, I'm not coping with it. Yksinäisyyden vaikutuksia ihmisen terveyteen on tutkittu vuosikymmeniä. Riski on ilmeinen. Monet yksinpurjehtijat ovat kertoneet mielenterveysongelmistaan. Jotkut ovat kokeneet hallusinaatioita. Siellä yksinäisyydessä korostuu ne sellaiset tietyn tyyppiset piirteet sen ihmisen mielestä. Koska ei ole semmoista ulkopuolista syötettä, muita ihmisiä ja ärsykkeitä. Me ollaan niin kuin paljaana sen oman mielemme armoilla. Siis onhan se valtava psyykkinen niin kuin prosessi ja matka itseensä, niin kuin ehkä ennen kaikkea tämmöinen 90 kuukauden yksinäisyys. Alkuperäisessä Golden Globe-purjehduksessa Bernard Mottisier, kokenut ranskalainen purjehtija, oli jo lähellä maaliviivaa, mutta kääntyi takaisin. Omien sanojensa mukaan pelastaakseen sielunsa ja lähti uudelle purjehdukselle maailman ympäri päätyen lopulta Tahitille. Hänelle maalissa odottanut 10 000-päinen katsojajoukko ja kaupallinen markkinahumu olivat kestämätön ajatus. Myös englantilaiselle viikonloppupurjehtijalle Donald Crowhurstille kilpailun paine oli liikaa. Hänen veneensä löytyi ajelehtimasta Sargassomereltä tyhjänä 10. heinäkuuta 1969. Crowhurstin 2 logikirjaa, oikea ja väärennetty, kertovat jälkipolville, miten purjehtijan mieli hiljalleen murtui yli 200 merellä vietetyn yksinäisen vuorokauden aikana. Nämä ihmiset, jotka siellä onnistuu, niiden pitää jotenkin hirmu hyvin olla sinut sen oman yksinäisyytensä ja sen oman pään sisältönsä kanssa. Yksinäisyys voi murtaa ihmisen terveyden. Tai siitä voi nauttia. Southern Ocean. Etäisyys Helsinkiin on lähes 20 000 kilometriä. Lähin maa-alue on 2000 kilometrin päässä. Lähimmät ihmisolennot ovat avaruudessa kiertävällä avaruusasemalla 300 kilometrin korkeudessa. Näin sarkofaagiin suljettuina saamme pois kiitää kiusaamasta planeettaamme ja lisää kylvämästä kuolemaa. Nyt avoimesti puhua on valta, kun ajan häpeällisyyden alta vie meitä eksyneitä Aniara avaruuden taa. Southern Ocean oli mulle suurin yksittäinen syy, miksi halusin osallistua tähän kilpailuun. Mä koin sen ekan kerran 37 vuotta sitten ja halusin ehdottomasti kokea sen vielä uudestaan.
Ne olot on periaatteessa samanlaiset kuin olisi purjehtinut alkumerellä ennen kuin mantereet irtosivat toisistaan ja ennen kuin elämä nousi merestä maan päälle miljoonia vuosia sitten. Siellä on edelleen puhdasta ja koskematonta. Asteria ja minä, pienen pieni osa valtavan luonnon keskellä. Tapio Lehtisen jouluviesti kisatoimistoon. Tammikuun 5. päivänä Lehtinen lähettää tekstiviestin kisatoimistoon. This is my 61st birthday dinner. C'est Forsmark, pomme de terre, musée avec cornichon. Et à boire le jus de vin. Enjoy. John Luke, the winner of the 2018 Golden Globe race, and 50 years on, and here's Sir Robert. What do you reckon? Well, there goes my record. Tammikuun 29. päivänä Jean-Luc Vandenede saapuu maaliin kilpailun voittajana. Hänen aikansa on 211 päivää, 2 tuntia ja 12 minuuttia. Saavutuksen arvoa nostaa vielä se, että Vandenede on purjehtinut vaurioituneella rikillä yli 2 kuukautta. Hollantilainen Mark Slats häviää hänelle vain pari päivää. Tapio Lehtinen on yhä kaukana merellä. Kyllä mä koen, että matka on myös kunnianosoitus suomalaisille merimiehille, jotka purjelaivoilla rahtasivat viljaa Australiasta viime vuosisadan alkupuoliskolla Gustav Erikssonin varustamon miehistöille. Meillä oli tosi helppoa niihin äijiin verrattuna. Purjehtijalle Cap Hornin kierto on jonkinlainen kulminaatiopiste. Pyhä paikka. Kyllä siellä voi tavata purjehtijoiden jumalan Poseidon. Kölin alla makaa satojen ellei tuhansien laivojen hylyt. Ympärillä liitelevät albatrossit on hukkuneiden merimiesten sieluja. Se on se purjehtijoiden Mount Everest. Se oli semmoinen, että täällä sitä ollaan nyt. Ja en mä liioittele, jos mä sanon, että se majesteettinen kärki siellä, niin jos joku, niin se on meren katedraali ja se on sakraali elämys. Ja se purjehduspäivä. Päivä, kun mä sen yksin siellä kiersin, niin kyllä mä luulen, että kun dementia tässä etenee, niin mä uskon ja toivon, että se on niin kuin viimeisiä asioita, joita mä tuun unohtamaan. Se oli uskomattoman hieno päivä ja elämys. Eestiläinen Huku Rantmaa ja amerikkalainen Istvan Kopar saavat urakkaansa päätökseen maaliskuussa. Tapio Lehtinen ylittää päivän tasaajan 11. huhtikuuta. Hän on ollut merellä 284 vuorokautta.
22. huhtikuuta Le Sable de Lonnessa pidetään palkintoseremonia. Päivä on valittu Sir Robin Knox Johnstonin maaliintulon mukaan. Hän sai oman historiallisen pallonkiertonsa päätökseen päivälleen 50 vuotta sitten. Lähes kaikki kilpailijat ovat paikalla, mutta kaksi miestä puuttuu. Kevin Fairbrother on palannut Himalajalle ja Tapio Lehtinen on yhä merellä yli 2000 meripedin kulman päässä maalista. It's nice that there's no time limit on the race. He'll come back in his own time. Mä koitin lohduttaa itseäni, että sillä aika kalliilla osallistumismaksulla niin mä tulin saaneeksi paljon enemmän hienoja purjehduspäiviä kuin kanssakilpailijat. Tapio Lehtinen ylittää maalilinjan 20. toukokuuta 2019 kello 20.21 Greenwichin aikaa. Hän on ollut yksin 36-jalkaisessa veneessään 322 vuorokautta, 8 tuntia ja 21 minuuttia. Le Sable siinä oli fantastista tulla. Alkaen siitä, että ensimmäisenä Jean-Luc Van de Heeden talon yläkerta tuli horisontista näkyviä ja se tuli vähitellen koko kaupunki. Ja sitten pari tuntia myöhemmin rupesi tulla enemmän veneitä. Yeah! Ja sitten kaupungin satamaan tullessa, kun aallonmurtajan kärjestä saakka oli enenevä joukko ihmisiä hurraamassa rannalla, niin se oli aivan uskomaton tervetuloa toivotus, josta mä en olisi ikinä osannut haaveilla. No olihan se ihan mieletön fiilis, kun mun hyppäs Viivi ja Lauri ja Silja veneeseen heti maalilinjan ylittämisen jälkeen. Ja sitten otettiin jänäkkäri alas ja huitastiin viimeinen jallupullon pohja menemään ja poksautettiin champagneet. Oli se ihan hemmet hienoa sitten tulla oman perheen kanssa maaliin sieltä. The big thing to me about Tapio was he didn't give up. He kept going. I mean, he sits here now with the pleasure of, hey, I did it. Everybody who's finished this race is a winner, really. Ei mulla ollut lähtiessä mitenkään paha tai huono olo, mutta kyllä mä väitän, että mieli oli parempi, kun mä tulin takaisin. En mä löytänyt itsestäni tai omasta päästäni mitään vihollista tai mörköjä, eikä mun tarvinnut pelastaa mun sielua. Mutta musta tuli matkan aikana entistä enemmän elämäuskovainen. Mä oon kiitollinen omasta elämästäni ja nautin siitä. Purjehdus ei ole mulle harrastus eikä elämäntapa. Se on elämän tehtävä.
Kaija-vainaani sanoi aina, muista sinun isäsi ja äitisi on meri.